Mitähän mukavaa Kekaran ratamestarit on tällä kertaa keksinyt suunnistajan päämenoksi? Tervetuloa Rääkkylän Multalaan ja Keski-Karjalan rastiin kuntorasteille tälle heinäkuussa. Ja heti K-pisteltä päästäänkin suunnistustehtävien pariin ja vaihtoehtona on joko suoraan viivan myötäisesti tai sitten tiekierto, joka houkutteli tässä meikäläisenkin ottamaan helpon ykkösen. No, kuten tyyliin kuuluu, niin tiekierrolla aina mainostetaan ja kiitetään kaikkia, niin kiitos paljon kaikille näitä videoita katselijoille ja katsojille, ja mulla nyt ei ole sponsoreita, niin sanon vain yleisen huomion, että nyt varsinkin heinäkuussa on alkukauden ja syyskauden välihetki, niin hyödyntäkääpä erilaisia kuntorasteja, jos olette lomailemassa eri puolilla Suomea. Maastopankki karttuu ja saa sitten mukavia erilaisia suunnistuskokemuksia verrattuna siihen tavalliseen. No joo, tänään ollaankin Multala Karpanlahti kartalla ja tämä on tämmöistä vanhaa veden rantaviivaa. Eli joskus kivikaudella tässä hyvinkin lähellä on mennyt tuon silloisen Suur-Saimaan rantaviiva, niin toisin sanoen aika mukavaa ja nopeaa mäntykangasta on tässä luvassa ja ei hirvittävän paljon ihmispolkuja, mutta sitten tämmöistä harjua ja suppamaastoa senkin edestä. Niin lähdetäänpä nautiskelemaan. No tästä päästinkin tiekierrolla tähän ensimmäisen rastin tuntumaan ja tässä tien mutkasta lähdin tänne oikealle hakemaan kiveä, joka on ensimmäinen rasti. En havainnut sitä tullessani, mutta sen sijaan näkyi siimaria. Ja täytyykin nostaa hattua ratamestareille, että täällähän oli siis rastireittirata myös, ja se meni oikein mukavasti tästä A-radan ykkösrasti läpi, niin sitä pystyi hyödyntämään tässä. Tulosten perusteella oli myös muutamia kävijöitä, että ei ihan turhaa ollut siimaria vedetty. Se on mukava juttu ja näissä maastoissa varmastikin oikein mukavaa menoa ollut suunnistaa. No joo, mutta meillä tää siimari jää hyvin pian tonne jälkeen ja lähdetään kohti kakkosrastia, joka on tämmönen voisiko sanoa keskusrasti, että tästä lähtee pidempi lenkki tuonne kulkusuunnassa oikealle ylös, jonne lähdetään, ja loppulenkki lähtee tuonne vasemmalle. Mutta sitä ennen pitäisi päästä tuohon rastille. Tässä nähdäänkin aika hyvää kuvaa maastosta. On oikein nautinnollista, ei satu ollenkaan nilkkoihin. Lähdin hakemaan vähän tuommoista juostavampaa reittiä. Tuossa oikealla oli jonkun verran peitteisyyttä, niin lähdin kaartamaan täältä vasemmalta. Tästä mentiin juuri tuommoisen notkon läpi, joka oli aika selkeä tuossa niin kartalla kuin maastossakin. Ja notkon jälkeen sitten pitäisi vaan vielä hetken jatkaa eteenpäin. Siinä hieman avonaista aluetta tuolla vasemmalla, kunnes sitten pudotellaan tonne suppaan, jossa on toinen rasti. Ja sieltäpä se sitten reuna alkaakin ylittyä ja tämmönen kohtalaisen laaja suppa ja siellä olikin muita suunnistajia myös ja lopulta näkyy myös rasti, että kohtalaisen selkeitä muotoja ainakin tässä alussa. No samantyylinen suppamaasto jatkuu sitten eteenpäin. Tässä
mennessä ajattelin ensin, että menenpä tästä suoraan, kunnes sitten tämän toisen supaan kohdalla jo tuli ajatus, että entäpä jos pikkusen lähtisi hakemaan oikeata puolta, ei ihan suppien pohjalta meniskään, vaan pikkusen niinku yrittäisi karsia korkeuseroja, mitä tästä tulee joka tapauksessa otettua. Ja se tavallaan oli ihan fiksu ajatus, mutta sitten tässä tullaan kohta huomaamaan, että se nyt ei ihan täysin toteutunutkaan niin kuin piti. Tässä tulee nimittäin hieman pummimateriaalia. No, lähden tässä tätä vasenta reunaa hakemaan. Tuossa äsken jäi toi ensimmäinen tuommoinen soinen suppa ja tässä tulee jo toinen tuolla oikealla. Tässä olikin yllättävän peitteistä kohtaa. Ja toi peitteisyys sai sitten ajattelemaan, että hetkinen, että tuossa rastiympyrässä on aika tuommoinen vihreä kohta ja tuossa tuli tuommoinen aika selkeä ura tuolta oikealta alhaalta, niin jotenkin aivot rupesi jo ajattelemaan, että olisinko sittenkin rastiympyrässä nyt jo, ja että ei näkynyt lippua, ei näkynyt tuollaista muotoa, mitä siinä pitäisi olla tuommoista, niin kuin tuossa rastiympyrässä tuommoinen nenämuoto, jossa on vihreätä metsää merkitty, niin vähän niin kuin yritin nousta tähän katsomaan, että missä se nyt onkaan, ja tuli semmoinen ihmetys, että voiko olla, että olisin tullut jo ohite. Kattelin tuossa vähän taaksepäin, ja tuossa niin tuolleen kun menee vähän rinnettä myötäisesti aika kovassakin kulmassa, niin sitä sitten se vauhti hidastuu sen verran, että ajattelin, että tuolla matka olisi varmaan tullut täyteen jo, tai siltä tuntui, että matka tuli täyteen, että on jo juostu, mutta sitten lippua ei kuitenkaan näkynyt, ja tässä nyt totesi, että on se pakko käydä kyllä kuitenkin katsomassa tuolta takaa, että ettei se nyt vaan ollut jäänyt tuohon jotenkin. Ja sitten, että pitääpä tulla tähän harjun päälle. Tästä nyt kuitenkin näkee, että tuossa niin kuin alkaa toi harju kääntymään tuonne oikealle aika paljon tuossa rastiympyrän kohdalla. Että jos on tällä kauempana, niin sitten siinä ainakin paljastaa. Ja niinhän se oli, että kun tässä kompassilla katteli ja lähti etenemään, niin näinhän se alkaa tuossa tuo harju kääntyä vähän tuonne oikealle ja todeta, että kyllä sitä oli niin kuin liian aikaisin haromassa tuota rastia. Ja tästä sitä pitäisi sitten pudottautua alas, kunhan vaan usko riittää. Ja tässä nyt vielä hetki en mitään, että missä se onkaan se rasti. Ja yllättävän peitteistä oli tosiaan, nyt löytyi sitä vihreätä. Ei näkynyt toi lippu, niin joutuu vielä tässä vähän katselemaan. Mutta joo, tässä maalissa juttelin, niin ratamestarin kanssa oli tässä muillakin ollut ongelmia, että joku oli mennyt tuosta suoraan tuon rastiväliviivan myötäisesti, ja tuossa missä on tuo pieni suoni, sehän oli imassu napaan asti, niin se oli kyllä pikkusen hidastanut, joskin oltiin ihan oikeassa suunnassa, ja sitten joku toinen oli vetäissyt tuonne niin kuin oikealle, 13 rasti tulee sinne, niin oli vahingossa kattonut vaan nopeasti, että 3 ja 3, mutta ei huomannut, että se olikin 13, niin oli käynyt tuolla viereisellä rastilla, jossa sitten käyvän tässä loppuvaiheessa. No joo, kaikenlaista kalibrointihaastetta tässä alussa, mutta sitten kuitenkin aika selkeätä tätä maastoa, niin onneksi pääsi taas suorituksen herraksi ja eteenpäin. Tuossa nyt pikkusen pudottaudun alas ja ajattelin, että toi vasen reitin valinta, niin
äsken ei ollut oikein voittava valinta, niin ehkäpä kokeillaan sitten tätä oikeaa puolta, eli lähdetään nelosrastia hakemaan tästä, heilahetaan suon yli ja sitten tuohon pienelle metsäautotielle, mikä tässä menee, niin sitä kautta putata tuohon rastille, että vaihtoehtohan olisi ollut jatkaa myös vasenta rinnettä, suon vasenta puolta, missä nyt olisi ollut pikkusen vihreätä, mutta sehän oli kohtalaisen hyvää juostavaa, niin kovaa kiinteää maata mennä. No joo, tässä tultiinkin tähän nyt tielle ja tuossa näkyy oikealla näkyy tuommoista taimikkoa, joka on jo hetken aikaa kasvanut ja sitten katoin, että tästä vaan pitäisi tätä tietä seurata ja mennä aika suoraan ja se pitäisi tulla tuommoinen suppa, että oliko se nyt jo tuossa vai ei, kun se oli tässä täällä vasta tämän kumpareen takana ja siinä olikin toinen suunnistaja oli myös just leimannut siinä. Tässä oli vähän niin kuin semmoista höntyilyn oloa oli tässä suorituksessa. Ennen lähtöä kuulin, että siellä oli kärkiaika oli juostu 3 alkava kärkiaika ja on 5,1 kilometriä, eli aika semmoinen sähäkkä rata on tiedossa, niin täytyy yrittää vähän niin kuin itsekin asennoitua ja että nyt tehdään niin kuin alusta loppuun kova veto ja siihen sitten liittyy tietysti se riski, että saattaa tulla vähän niin kuin huonosti suoritus ei pysy ihan täysin kasassa, vaan tulee pikkusen pieniä kauneusvirheitä, niin kuin tuossa nyt jo ensimmäinen isompi nähtiin tuolle kolmosrastille. No sitten vitosrasti, joka on samalla kymppirasti, on myös taas aika tämmöistä nautinnollista maastoa. Painetaan pienessä sammalessa, pienessä jäkälässä, joka ei nyt varsinaisesti kuitenkaan hidasta, ainut että toi korkeuskäyrä, niin se alkaa hidastaa. Ja tuossa nyt pyrin tulemaan suon laitaa aika hyvin. Ja sitten oli pakko ottaa tätä käyrää. Tuohon oikealle jäi noi kaksoissupaat. Ne oli aika selkeäkin ja sitten mietin, että tässä tämmönen aika laakea nenä, mitä nyt mennään ja tonne oikealle lähettäisiin kurvaamaan. On tuommoinen notkomuoto, todella laakea, että näkisiköhän sen ja sitä ohjurina käyttäen. Tässä nyt, kohtalaisen hyvin tuli tuo notko. En ihan täysin nähnyt täysin niin kuin havainnut niissä se menee, mutta aika hyvä lähestyminen, mutta sitten näytti, että tuo rinne nousee aika paljon. Ja että tuo rasti on kuitenkin tuon taimikon vieressä, niin jotenkin tuli semmoinen olo, että aika paljon kyllä pitää nousta, että en tiedä, että onkohan nyt ihan oikea suunta, niin rupesin vetämään tänne aukolle, tänne taimikkoon päin ja sitten rupesin katsomaan tarkemmin, että missä se nyt olikaan, että eihän, tässähän sen piti olla ja sitten tajusin, että hyvänen aika, sehän pitää vielä ottaa pari käyrää tuosta ylös, että päästään tonne supaan pohjalle ja sieltähän se sitten löytyikin, mutta tuossa tuli vähän tuommoinen niinku tarpeeton kaarros tohon. No joo, eipä se auta sitten eteenpäin kohti kutosrastia ja tässä nyt äsken hyödynnettiin tätä taimikkoa, taimikon reunaa, niin nyt siitä joutuu menemään läpi ja tässä kun katsoo tuonne niin taimikon ylös, niin näkee hyvin kuviorajaa, mikä on tuolla. Katoin, että olikohan tuo puu merkitty tuohon niin erikoiskohteelle. Ei ollut, mutta sehän oli aika selkeä. Niin varsin nopea
nopea ylitys tuolle taimikolle ja sitten tätä rinnettä, joka viettää sitten tuonne vasemmalle, niin sitten rinnejuoksua ja tuolla on niin kuin toi suo. Suo on pysäyttävä kohde ja sitä ennen tulee tuommoinen notko, joka laskee suolle. Niin sieltä löytyy tuo seuraava rasti. Ja aika mukavaa oli taas tässä mennä. Ei ollut muuta kuin että painaa eteenpäin ja pitää toi rinne tuolla oikealla. Sitten tuolla vasemmalla tuossa oli suppaa ja sitten tuossa on tuommoinen pieni kumpare. Ja sitten notkoon. Tässä nyt rupesin katsomaan, että tässä on vähän niin kuin pieni notko, mutta se ei ole tossa. Eli pitää vielä sukeltaa syvemmälle. Tässä oli pientä peitteisyyttä. Ei aivan näkynyt rastia, mutta nythän se aika hyvin jo alkoi näkyä. Aika suoraviivasta. No sitten vähän samantyylinen rastiväli kuin edelläkin, että taas pitää ylittää suo. Menisikö tuolta vasemmalta ja mahdollinen reitinvalinta, mutta jotenkin se vasen reitti ei tälläkään kertaa houkuttanut, niin lähdin ylittämään ja hakeutumaan tänne oikealle puolelle. Tuossa oli aika tämmöinen vetinenkin oja, mikä ylitettiin ja sekin oli kuulemma hörpässyt jonkun suunnistajan. Ei niin paljon kuin siellä aiempi suo, mutta että täytyy muistaa ponnistaa kuitenkin näissä hommissa. Tuli oikein jotenkin semmoista niin kuin Kainuun rastiviikkohenkeä näissä muutamissa soissa, että jotenkin pääsi hyvin siihen samanlaiseen tunnelmaan. No, rastipiste Kumpare täällä vihreässä. Tuolta vähän näytti pahalta että onkohan tuo nyt kovinkin tiheätä, mutta tässähän nähdään, että tämä on aika hyvää kulkusuutta ja tuossa toi lippukin näkyy aika kaukaa, sitten oli anteliasti sijoitettu ja siinähän se oli tuommoisen laakeen kumpareen päällä. No sitten mielenkiintoinen rastiväli 7-8. Tässä oikeastaan niin kuin 3 vaihtoehtoa on mennä suoraan vasemmalta tai oikealta. Ja tässä nyt pikaisesti mietin, että mikä olisi se sellainen, missä nyt vähän niin kuin säästettäisiin korkeuskäyrää. Tuossa nyt jonkun verran tulee kuitenkin nousua tuolla lopussa. Tää oli, ja aika nopeasti päädyin sitten tähän oikealle valinnalle. Tänne rastille tullessa oli aika hyvän olosta toi vihreä, niin sillä rohkenin tänne lähtee ja tässä aika nopeasti pääsi kuitenkin tänne valkoisen metsän puolelle. Tuossa nyt pikkusen tuli tuommoinen notko ylitettävänä, mutta tästä pääsi aika hyvin etenemään. No muita vaihtoehtoja olisi ollut ehkä jopa kaartaa tuosta niin toi mäki kokonaan tuolta vasemmalta puolelta, taikka sitten juosta vaan tuon mäen yli suoraan korkeinta kohtaa pitkin mäen harjaa ja sitten nousta tänne kasille. Että en osaa sanoa, että olisikohan näissä lopulta ollut suurta eroa. Toi kuulemma ei ollut kovin paha toi mäen harjanne, että siellä oli ihan tuommoista hyvää vihreätä myös juostavaa. Olisiko siinä sitten säästänyt yhden käyrän? Ainakin täällä lopussa, mutta tokihan sinne harjanteelle olisi pitänyt sitten ensin kiivetä. No joo, joka tapauksessa ihan mielenkiintoinen väli ja hyviä vaihtoehtoja. Itse nyt tulin toteuttaneeksi sen täältä oikealta puolelta ja toi rasti oli niin sitten tuommoinen metsikkö ja tästä oikeastaan nyt kun katsoo, niin näkeekin noita pari korkeampaa puuta tuolla vihreän keskellä, niin se on niinku se
se mihin täällä nyt tähätään. Ja tässä kun näkee, niin näkee vielä paremmin tommonen pieni kuviorajainen aukko tai valkea metsä. Ja rasti oli juurikin siinä niitten puiden alla. Okei, no sitten vihreisen kun sakenee. Mutta ensin täytyy päästä tästä vihreästä läpi ja aika suorilta sitten tuonne kohti valkeeta. Ja tässä nyt aika selkeitä on tuossa rastiväliviivalla, niin noi supaat tulee olemaan ja sitten toi vihreä metsä on niinku selkeästi kuviorajalla merkitty. Pitäisi erottua tosi hyvin. Ajattelin, että tästähän tämä metsäautotie kärripolku tässä, niin tähän on oikein hyvä tästä varmaan juosta, mutta en sitä huomannut ollenkaan. Tässä näköjään, nyt kun katsotaan, niin tossahan se menee. Se on aika hyvin kasvanut tuommoista varpua täyteen, että ehkä täytyisi päivittää tolta osin tuota kuvausta, mutta noi supat tuossa vasemmalla kuitenkin näkyy todella selkeästi ja supat kaartain ja sitten haetaan metsän reunaa, niin sieltäpä se pitäisi tuommoinen pieni kuoppa löytyä. Tässä nyt ajattelin, että otetaan pikkusen kulmaa leikaten ja tuosta itse asiassa näkyykin toi lippu, että tosi hyvä näkyväisyys oli täällä ja on niinku pahempaakin tämmöistä tummempaa vihreitä juostu. Tää oli aika ystävällisesti sijoitettu ja eipä sinne sitten jatketaan. Ei joku sukeltaa täältä ulos ja katsotaanpas näkyisikö toi polku selkeämmin, mutta sitäkin selkeämmin näkyy toi aukko sitten ja kuviorajat ja sitten missä on kauempana taimikkoja. No tämähän on jo tuttu rasti ja siinä täytyy nyt leimata ja sitten laitoin jo ton seuraavan rastin jatkuu tosta eteenpäin. Niin katsotaanpas toi aukko ainakin näkyy tosi hyvin tossa. No tossa ehkä vähän paremmin näkyy toi kärrypolku, mutta on se kyllä näin heinäkuussa niin aika umpeen kasvanut. No joo, edellisellä kerralla tuli tätä vähän haiskeltua, niin nyt jo vähän niinku tuttua maastoa, niin, ja tässä aika hyvä johdatteleva muoto on tämä notko, joka tässä viettää sinne. Nyt alkoi näkyä toi lippukin, niin aika kiva, ja tämä sitten jatkuu tämä muoto, että samaan suuntaan, ja tässä oikeastaan kun katsoo, niin sieltä tulikin toinen suunnista ja huomattavasti suoremmalla linjalla tuolle rastille kuin itse tuossa aiemmin. Joo, niin tämähän linja jatkuu. Tässä on niinku tämmöinen nenämuoto, laskeva nenä ja nenän vartta pitkin vaan alas ja sitten pienelle kumpareille. Tuolla oikealla näkyy hyvin toi aukko. Pystyy niinku koko ajan peilaamaan. Sitten vasemmalla alkaa tuo laakea notkomuoto avautua. Se nyt pikkusen jää ton karttapalan taakse, mutta aika niinku hyvät ohjurit molemmilla puolilla, että aika hankala oli tässä tehdä mitään suurempaa virhettä. No sitten pieni nousu tuohon kumpareelle ja sieltähän se sitten löytyikin rasti. No niin, no sittenpä otetaankin taas mäkeä, mikä just äsken tultiin alas, niin otetaan ylös. Tässä alussa niin kuin olin jo innossani, olin jo tuolla seuraavan suon kohdalla ja rupesin tästä suon vasenta laitaa haeskelemaan, ehkä nousemaan tuonne, kunnes sitten tajusin, että onkin vasta tässä ensimmäisellä suolla ja ei tuo nyt kovin suuri nousu olisi ollut tuosta
mennä suorilta, mutta jotenkin taas tuli tuommoinen mukavuuden halu ja halusin vähän niin kuin säästää tuota nousumetriä. Kiersin täältä oikealta. Tuosta nyt jos olisi rastilta lähtenyt suoraan, niin olisi nyt vähän pystynyt tuosta leikkaamaan, mutta no joo. Joka tapauksessa niin päästiin tälle toiselle suolle ja sitten tässä mietiskelin, että no tietysti vasenta puolta haetaan. Otan vähän suorempaa linjaa tässä. Mietiskelin, että olisiko tuolta oikealta, pääsisikö tuolta vähän niin kuin paremmalla linjalla sitten kuitenkin, että ei ihan tarvitsisi tunkata tätä suorilta. Se nyt vieläkin pohdiskelin, mutta kyllä nyt lopulta päädyin siihen, että joo, eipä tossa paljon käyrää ei pysty säästämään, ne on pakko kuitenkin ottaa tässä ja sitten helpompi mennä suoraan. Ja tässä taas nähdään, että tämä on oikeastaan tämmöistä oikein niin kuin unelma valkoista metsää, että on tosi pitkä näkyvyys, ei ole peitteisyyttä, on niin kuin hyvinkin juostavaa, niin ei auta kuin ottaa tästä mäkeä ja hienoa jäkälää vielä siihen. Aika nautiskelua. Joo, niin tuossa juostessa katsoin, että tuolla on joku suolla tuommoinen, onko se sitten tuommoinen rajapyykki vai mikä se oli, että siitä lähtisi jonkunlainen polku, mutta sehän nyt kun tarkemmin katsoo, niin sehän onkin kuvioraja, joka menee tosta, niin eipä siitä olisi saanut mitään vahvempaa ohjuria. No, joka tapauksessa tuolla oikealla alkoi nyt avautua toi taimikko. Kattelin sinne, että okei, joo, ja sitten tänne vasemmalle tässä kuviorajassa. Täältä pitäisi löytyä pieni kuoppa. Ja meinasin vähän niin kuin mennä jo ohitekin, kun oli sen verran hyvää peitteisyys tossa, mutta aika hyvin sitten kuitenkin kohdille. Joo, sittenpä paluumatkalle ja tää nyt oli aika selkeä tää alku, että ei tästä nyt ole järkevää mennä muualta kuin suoraan. Turha kiertää, mutta sitten miten toi rastiotto, tuo on tommonen niinku satulakohta, mikä toi rastipiste on. Elikkä kun tähän tielle menee tien risteykseen, niin siinä on vaihtoehto, että lähtee hakemaan suoraa linjaa, kun nousta heti tuota vasemmalla nousevaa muotoa ylös, tai sitten juosta vähän tätä tietä pitkin, lähestyä tuota hiekkakuoppaa ja sitten alkaa hakea tuota vasenta reunaa. Ja päädyin tähän jälkimmäiseen ihan mukavuuden halusta. Ja sitten tässä alkoikin toi hiekkakuoppa tuonne oikealle avautua, niin sitten nostetaan tänne ja siinähän se olikin juurikin missä pitikin olla. No niin, sitten takaisin kakkosrastille. Niin tämä oli se 13 rasti, jossa oli muutama käynyt kakkoselta tullut tänne ja huomannut, että tähän onkin ykkönen sen kolmosen edessä eikä pelkkä kolmonen. No joo, kakkoselle taas niin aika suora valinta. Tuossa tuolla oikealla näkyy erittäinkin huomiota herättävä suppa, niin sinne ei ehkä kannata mennä mäkivetoa ottamaan, ellei nyt välttämättä halua. Itse en kyllä halunnut, niin lähdin kiertämään täältä vasemmalta ja
Ja tässäkään niinku ei ehkä ihan korkeinta kohtaa kannata ottaa, kun ollaan näin vasemmalla, niin suora linja menee täältä aika hyvin kohti tuota rastia. Ehkä jotain painaumaa taitaa tuossa ollakin. Täältä on muutkin mennyt. No sitten tähän korkeammalle kohdalle tälle laakeelle huipulle ja sitten vaan pudottaa tonne makranmuotoisen suppaan ja siellähän sehän onkin jo tuttu aikaisemmin siellä käytiinkin leimaamassa. Joo, tässä oli tosi paljon tämmöistä tulitikkuväliä, hyvin tämmöistä niinku samankaltaista lyhyttä sähäkkää väliä. Mutta tämän jälkeen tulee radan pisin rastiväli ja siinä onkin useita vaihtoehtoja, mitä tästä nyt lähtisi toteuttamaan. Jotenkin mulle sattui silmään toi viivan oikean puolenmainen lähestyminen, että sinne niin kuin puolen väliin pitäisi jotenkin sinne päästä ja sieltä päältä olisi helpompi. Mutta tässä alussa oli heti tämmöistä vähän niin kuin aika tukkostakin mäkeä tuossa oikealla ja useampi käyrä, niin päädyin sitten hakemaan tältä vasemmalta puolelta vähän vauhtia. Ja nyt ihan noita kaikkia metrejä tuossa halunnut heti ottaa. Ja täällähän olikin aika hyvä tämmönen reitti kuviorajaa seuraten. Ja tää taitaa olla itse asiassa vanhaa metsäkoneen uraakin, mitä tässä nyt hetki mennään. Niin todella selkeä ja hyvä juosta. Ja tässä jopa tuli mieleen, että millainekas täältä olisi tältä vasemmalta puolelta tulla, että vähän nyt tässä tämmöistä tukkosta ihan tässä lopussa, mutta niin nyt päästään tuolle tielle ja olisiko se sitten, miten sitä lähestyisi ja että tästä niin sitten tuolla niin kuin vasemmalla on tuommoinen kivikkoinen rinne, mutta jotenkin tämä tie kyllä houkutti ja ei olisi ollut pahaa kyllä tästä nyt vähän ehkä liian mukavuuden halunen olin tässä. Tuosta olisi voinut vaan rynkyttää tuon mäen ylös. Nyt tulee vähän ekstra matkaa sen takia, että tehdään tästä tällaista ässää. Tää oli kyllä selkeää täältä tulla. Tässä on tää lenkki, missä tie tekee U-käännöksen ja sitten täällä on tämmönen notko, joka sattui tuolla lähtiessä silmään ja täältä pääsee aika hyvin tonne aukolle lähestymään, mutta kyllä vähän ehkä turhaa ässämutkaa tuli. Mutta en nyt tiedä, että toi oli kuitenkin tasaista, että jos olisi heti alusta asti lähtenyt tuonne niin kuin ylämäkeen, niin kyllä tuossa näyttää siltikin vähän niin kuin, no joo, voi olla, että on vaan treenin puutetta ja että kyllähän tästä voisi viivaa pitkin helpostikin mennä. No joo, no tässä nyt ollaan tällä aukolla, aika selkeä aukko on, hyvää aluetta. Tässä nyt jotenkin tuli mieleen, että haluan lähestyä täältä selkeästi oikealta puolelta. Elikkä tuossa nyt olisi voinut mennä tuolle rastiväliviivalle. Tuossa on vähän niin kuin tuommoista notkomuotoa, joka olisi johdatellut
tuonne rastille, mutta jotenkin mulle tuli semmoinen ajatus, että että täältä pitää ottaa nyt nämä mäet haltuun, että tässä on tämä ensimmäinen mäki ja sitten tuosta vaan tuonne toiselle mäelle ja että sitten toi rastipiste onneksi se on niinku semmoinen nenä, että se on tuolla niinku mäkiä pitkin vaan ja se on sitten siellä mäen perällä, että se on helppo löytää sitä. No joo, no ei se nyt ihan niin mennyt, tässä nyt ehkä aika hidasta oli tää könyäminen. Tässä on vähän tuommoista, vähän peitteisempää tämä valkoisella vielä merkitty, mutta on niinku selkeästi jo huonompaa näkyväisyyttä ja tässä ehkä vähän jopa yllätyi, että tähänkin tuli vielä mäki, niin jos jossain vaiheessa aikaisemmin säästeltiin niitä nousumetriä, niin nyt niitä kyllä sitten otettiin vähän tyhmästikin takaisin. No joo, no tuosta valkoisesta mettästä päästiin tähän aukolle ja tää nyt ei ollutkaan ihan niin selkeä aukko, mitä toi ensimmäinen aukko, eli täällä on pientä tämmöistä mäntykasvustoa näkyvillä. Ja nyt pitäisi löytää sen nenä ja tietysti nyt jälkikäteen niin tietää ja ehkä tuossa niinku minuutin päästä myös tietää, että eihän se ollutkaan mikään nenä, vaan sehän oli notko, että luin väärinpäin nuo käyrät ja en kattonut rasti määritettä siinä, niin siinä tulee sitten pientä hakemista ja nyt tässä niinku nenää tuli oikeastaan tähän. Ja tähän tää loppui ja sitten ihmettelin, että missäpä se rasti on. Ja ei näy, että aika lähellä varmaan ollaan, mutta että mitenkä se nyt olikaan? Eikö se nyt hetkinen sentään, että mä nyt edelleenkin lähdin sitä nenää hakemaan. Että ei tää kyllä, kunnes sitten välähtää, että hetkinen, että joo, että sehän olikin notko. Että no, hyvä muistutus taas siitä nöyryydestä, että kannattaa välillä katsella noita rastimääritteitä. Ja tuossa oli vielä tuommoinen hyvä leppäpuska, jonka takaan se sitten paljastuu, että oli myös, no ei nyt jäynä, ei tuo nyt ihan piilotettu ollut, mutta että piti ihan pisteeseen asti suunnistaa. Ja hyvä muistutus. Ei mennä liian ylpeästi. No joo, sitten alkaa tää loppulenkki tässä nämä viimeiset 2 rastia ja sitten maali, niin tämä näyttää ehkä pahemmalta kuin todellisuudessa onkaan. Tuossa niin vasemmalla näkyy toi kuvioraja näkyy aika selkeästi. Tää on aika peitteisen olosta metsää, mutta aika hyvin kuitenkin näkyy tämmönen niinku ränni tai toi kuvioraja jää vasemmalle, missä kohta aukenee sitten paremmin toi keltaisella tää kulkuväylä. Joo, tässä tullaankin itse asiassa niin nämä 16, 17, tässä ollaan tosi lähellä pörrimökkiä, niin kutsuttua semmoista pörrimökin aluetta, josta on löydetty kivikautisia asutuksia. Se on noin 10 hehtaarin alue ja tuolla 80-luvulla siellä on tehty isoja kaivauksia ja 90-luvulla sitten lisää, eli on erittäinkin, niin jos arkeologian opiskelijalle sanoo pörrimökin, niin tämä ei nyt ihan tämä pusikko, mutta toi risteys, teitten risteys, tämä alue pitäisi tulla kirkkaana mieleen. No joo, no pieni kaivaus joutui tekemään. Tossakaan edellisestä en ollut oppinut, että katon, että mikä se rastimäärite onkaan, mutta kartasta kyllä näkyy, että sieltä hiekkakuopassa täytyy käydä dippi. No sitten viimeinen rasti. Tuossa nyt vasemmalla olisi ollut tollanen kaistale valkoista metsää. En siihen osunut, jotenkin jalat veti täällä
tätä mäen reunaa pitkin. Tässä nyt vähän pienellä ryskemisellä, ei nyt kovin paha vihreitä, mutta kuitenkin niin täytyy jo pikkusen väistellä, niin edetään täältä. Ja toi kivi on rastipiste ja se alkoi näkyä aika kaukaa täältä jo tullessa, että pysty hyvin ottamaan sen ja sitten onkin enää toi loppukiri maaliin. Voi, ajattelin, että nyt voisi olla semmoiset mahdollisuudet 3 alkavaa aikaa, mutta niin se vaan tuli pikkusen höntyiltyä ja ei vaikka tässä lopuun ottaakin suoraan, mutta moni oli pudottanut tuonne tielle ja sitä kautta maaliin, mutta suoraan tullessa ei saa enää menetettyä aikaa takaisin. Täytyy vaan yrittää seuraavalla kerralla olla rauhallisempi ja hallita suoritus paremmin. Mutta hirvittävän hauskaa maastoa on tämä Multala-Karpanlahti aina. Tosi nopeeta, tosi nautinnollista. Tällainen pieni vihreä, ei haittaa mitään, aika selkeätä kuitenkin. Niin aika mukava tällainen heinäkuinen suunnistus. No tästä eteenpäin, ei kun morjens.